Tervepä vaan kaikki katsojat. Tinke täällä taas ja Tirttiä. Sori nyt, että vielä ei tullut Monte Carlon Power Stage-lähetystä. Mulla on siihen pikku systeemi menossa ja kommentaattoristudioon on hommattu, taikka kysyin. Valmistautukaa siihen, että tulee Suomen MM-rallin ralliradiostakin tuttu kaveri ja SM-rallin ralliradioistakin tuttu kaveri Joni Pakarinen. Kiitoksia Jonille jo etukäteen, että tuut kommentaattoriksi meidän rallistudioon. Moni muutama pyysi meikäläiseltä, että vedetään hiiliklimppiä. Tää ei ole nyt sitten ihan mikään niin kuin haaste vissiinkään. Tästä ei tule mikään haastekisa, niin ajetaan tästä on nyt vaan testataan, että millainen tää on. Taas toi. Tää on tältä vaikka personal best time vaan ja Pike Speak 1 pätkä. Ykkössektori, kun otetaan vaan full course. Se on 19 kilometriä, ei tarvita ihan koko 19 kilometriä ottaa. Otetaan tää eka sektori Pike Speakista. Ja otetaanko löppösen monsteri, eli Red Bull Peugeot, vai otetaanko vähän vanhempi Arivaltaisen? Mä taidan testata tätä Lööpin Pike Speak T16 tästä 208 Peugeot. Tähän ei mitään muuta livery-versio ole käytettävissä kuin tämä Red Bullin versio. 875 heppaa ja paino saman verran. Kuusivaihteinen laatikko ja neliveto pirssihän tää luonnollisesti on. Nyt saattaa sattua ja tapahtua. Mun mielestä tää jopa ajetaan vielä pimeäseen ilman kartan lukijaa, niin taikka luonnollisestikin ajetaan, niin. Tämä nyt täällä höpötään. Jeppo! Seppo Lööp. Sebastian Lööp tällä kurvaili mun mielestä ennätyksen sinne. Jänskättää. Vesisade siellä. Tää ei tiedä kyllä ihan yhtään hyvää. Saattaa olla, että saved presets for the current vehicle are no longer valid and have been removed. Ei haittaa yhtään. Afternoon rain. No jos ei muuta, niin tulee ainakin sitten pitkiä liippejä. Hit the start at speed. No sehän ei ole mikään ongelma. Kuunnelkaa ääniä. Kyllä laulaa. Kyllä sitten meneekin niin perhanasti tää vehi. Tää ottaa varovasti, kun täällä on tätä vettä tiellä on vähän luikasta. Ja mä en muista tätä rataa sitten niin kuin en yhtään. Ei mitään muistikuvaa tästä. Pumppu Paavo. Niinhän ne hitaita rallikuskeja kutsuu, jotka pumppailee jarrua ihan liikaa, niin kuin minä nyt tällä kertaa. Onpa täällä muuten ihan pirun liukasta kyllä. Vasemmalla jalalla jarrut tohon ja sekunti omaa parasta ennätystä niin kuitenkin edellä, että ei tää nyt mitenkään huonostikaan jos silloin mennyt. Tosin mä en tätä hilklimppiä ihan kauhean usein pelaile, niin se nyt johtuu ehkä varmaan siitäkin. Ja nyt mennään muuten puskaan. Ei mennä, mutta lähellä oli. Jaha, ja tiukka mutka perään. Nyt mennään sitten vähän nurmelle ja jaha. Sitten ajettiin luultavasti katsojan päälle ja 15 sekuntia tuli penalttia. Ei tää ihan helppo kyllä oo. Saamari. Tällaista pirssiä olisi kyllä kiva kokeilla tuolla Suomen rallipätkällä, mitä tässä pelissä on. Niin saattais tää Pike Speak-auto olla vähän turhan nopea sinne. Osta vähän hitaampi kurvi ja oikealle samanmoinen. Jäi muuta kuin hanaa isompaa. Ja vähän vasemmalla puudutetaan. Tohon jäi muuta kuin vetoo vaan. Vasemmalla joutuu puuduttelemaan. Täällä on muuten ihan saamarin liukasta oikeesti. Kutonen tuvassa nyt alkaa. Selvittiin tosta kurvista. No, alkaa tää vauhti olemaan aika huimaa, kun on kutonen tuvassa. Joo, pieni liippi siihen. Ei karkaa käsistä. Jaha, käsijarrua tosta vähän meinas sammua koko pirssi. Ei muuta kuin vetoo vaan. Nyt ollaan otettu sit turpaan aika paljon, mutta toi on kuivalla kelillä ajettu toi meidän pohja-aika tänne.
Siihen ei kyllä millään pystytä, ja mä luulen, että ajetaan vielä kerran ainakin puskaan tää laite. Mulla on ihan sellainen kutina. Oi oi. Kuten sanottua, sinnehän se menee ihan sukkana, muikkuna niin sanoen. Nousen nyt sieltä pois sit. Hanaa vaan. Hyvin nousee. En tiedä, oltaisiko sillä voitettu, että oltais painettu vaan recovery vehicle ja nostettu se tielle sillä. Taas on tiukka mutka, mutta kun käsijarrulla tosta noin hanaa vaan. Täällä on voimaa ja vääntöä tässä laitteessa, että voi viedä vähän väännölläkin. No ja... Ja ilmeisesti mä oon sössinyt sen maaliosuuden sitten edellisellä ajolla. Juu, kuivalla kelillä tehty toi edeltävä 328 tänne. Täytyypä sanoa, että kyllä on hurja laite. Jumala, kato, tollatten kartturina olisi varmaan joskus kiva istua. Jep, tämmönen video tällä kertaa. Hilklimppiä toivottiin ja hilklimppiä saitte. Tinki kiittää ja kuittaa, heittäkää tällainen symboli tuolta alhaalta videolla ja kommentoikaa, että minkälaista aikaa te olette tähän ekalle sektorille saanut. Varsinkin sadekeli aika kiinnostaa tietää. Mähän nyt sössin tässä aika paljonkin ja sain sitä penalttiakin. Tästäkin tippuisi varmaan helpolla toi puolen minuuttia ehkä pois just mun ranteilla, niin mikä ei ole mikään niinku rallikuljettajan ranteet. Ei siinä mitään. Tässä oli tämänkertainen Dirt Rally video ja tinkä kiittää ja kuittaa ja jatkaa. Maanantaipäivän vietto. Se on moro!